Istanbulin kansainvälisen lentokentän terrori-iskussa on kuollut ainakin 41 ihmistä, heistä vähintään 13 on ulkomaalaisia. Eilisillan iskussa haavoittui lisäksi 239 ihmistä. Kuolleiden tai loukkaantuneiden joukossa ei ole suomalaisia. Järkyttävä terroriteko tapahtui monien suomalaistenkin tuntemalla Istanbulin Atatürk'in lentokentällä myöhään eilisiltana. Ulkomaan terminaaliin hyökänneet kolme terroristia alkoivat ammuskella. Poliisin vastattua tuleen terroristit räjäyttivät itsensä. Two bombs exploded, gunshots aloud, and people actually lay down, and there was a panic, of course. First we heard the gunfire, after we heard the screamings, and everybody started running. And I don't know, after one minute was the explosion. Taksilla kentälle saapuneet tekijät aloittivat ampumisen terminaalin ovilla ennen turvatarkastuksia. Ainakin kaksi tekijöistä juoksi sisälle rakennukseen. Turkin viranomaiset ilmoittivat jo yöllä, että iskun takana on todellinen äärijärjestö ISIS. Güvenlik güçlerimizin yaptığı tespitler terör eyleminin DAEŞ örgütünce gerçekleştiğini işaret etmektedir. Terrori-iskun uhriluku saattaa vielä nousta. Kymmeniä haavoittuneita on edelleen tehohoidossa. Euroopan kolmanneksi vilkkaimmalla lentokentällä Istanbulissa korjataan tuhoja ja yritetään palata normaalijärjestykseen.